Hei, olen Sara Salmaani, monimuotoisuuden ja inklusiivisuuden asiantuntija. Ja tänään keskustellaan lyhyesti siitä, mitä inklusiivinen johtajuus on, mitä se merkitsee ja miten me voidaan johtaa inklusiivisesti. Ennen kuin lähdetään avaamaan tätä termiä, niin on hyvä pitää mielessä, kun puhutaan monimuotoisuudesta ja inklusiivisuudesta ja yhdenvertaisuudesta, on todella tärkeää, että me ymmärretään, mitä meidän yhteiskunnassa oikein tapahtuu. Ja yhä useammin mehän käydään vaikeita, tärkeitä, haastavia keskusteluja meidän yhteiskunnassa. Esimerkiksi Me Too, Black Lives Matter, Text Me When You Get Home ja niin edelleen. Hyvin haastavia, isoja aiheita, joilla on suuri merkitys, jotka nostaa esiin niitä epäkohtia meidän yhteiskunnassa. Ja johtajina meidän täytyy ymmärtää se, että miten meidän yhteiskunnan rakenteet ja haasteet heijastuvat suoraan myös meidän organisaatioihin ja työelämään. Eli pidetään tämä mielessä, kun lähdetään avaamaan inklusiivista johtajuutta ja mitä se oikeasti merkitsee. Hyvin usein me saatetaan luulla, että inklusiivisuuden edistäminen on helppoa. Ja hyvin usein me saatetaan luulla, että se riittää, että me vaan seistään tämän arvon takana. Eli sanotaan, että totta kai meille kaikki ovat tervetulleita ja totta kai tämä aihe on meistä tärkeä. Tämä on tärkeä ensimmäinen askel, mutta jotta me halutaan edistää monimuotoisuutta aidosti, on meidän hyvä pitää mielessä, että inklusiivisuus ei ole mielentila, vaan se vaatii konkreettisia tekoja. Jos me halutaan edistää monimuotoisuutta, meidän on valmis tehdä sen asian eteen myös aitoja tekoja ja miettiä, miten meidän organisaatio voi miettiä erilaisia prosesseja ja käytäntöjä, jotta saadaan monimuotoisuus myös toimimaan. Ja hyvin usein me saatetaan luulla, että monimuotoisuustyö on pelkästään HR-työtä, eli lähdetään vaan rekrytoimaan eri taustaisia ihmisiä meidän organisaatioon and that's it. Mutta itse asiassa se vaatii paljon enemmän. Monimuotoisuustyön pitää olla osa organisaation strategiaa, pitää olla osa kulttuuria ja arvoja, täytyy jatkuvasti kouluttautua, täytyy miettiä eri prosesseja ja käytäntöjä, myös HR:n ja rekrytoinnin prosesseja ja käytäntöjä, markkinointiviestintää ja niin edelleen. Ja myös inklusiivinen johtajuus on yksi työkalu ja yksi prosessi, miten lähdetään edistämään sitä inklusiivisuutta meidän organisaatioissa. Deloitte, Forbes, McKinsey ja niin edelleen ovat jo vuosikausia tutkineet, miksi monimuotoisuus on hyödyllistä ja miten myös inklusiivinen johtajuus vaikuttaa siihen monimuotoisuuden edistämiseen. Ja itse asiassa tutkimukset on osoittanut, että se merkittävä kulttuurillinen muutos siinä organisaatiossa tapahtuu vasta silloin, kun johtajat astuvat kehiin. Mikä siis tarkoittaa sitä, että se on tosi tärkeää, että johto on mukana monimuotoisuuden edistämisessä ja ne myös tunnistavat sen arvon ja seisovat sen takana ja ovat valmiita tekemään aitoja konkreettisia tekoja sen eteen. Se on tosi vaikea lähteä alhaalta ylöspäin edistämään monimuotoisuutta, vaikka jokaisen täytyy olla siinä mukana, mutta johdon rooli tässä on todella suuri. Ja me lähdetään avaamaan sitä, että mitä se oikeasti tarkoittaa. Eli miksi inklusiivinen johtajuus on tärkeää ja miksi sillä on merkitystä ja miten me voidaan johtaa inklusiivisesti. Ne on ne kysymykset, mitä me pohditaan ja lähdetään vastaamaan niihin. Eli kuten me puhutaan inklusiivisuudesta, sehän merkitsee sitä, että me luodaan sellainen ympäristö, jossa jokaisella on turvallinen olo. Ja inklusiivinen johtajuus on juurikin sitä. Eli me varmistetaan, että jokainen yksilö ja tiimin jäsen tuntee olonsa turvalliseksi, heitä kohdellaan oikeudenmukaisesti, heillä on samat resurssit ja mahdollisuudet, ja he tuntevat kuuluvansa joukkoon. Ja kun me lähdetään johtamaan meidän organisaatioita inklusiivisesti, me huomataan se suora vaikutus yksilöihin, tiimeihin ja kokonaisvaltaisesti myös koko organisaatioon. Sanonta johda esimerkillä itse asiassa pätee tässä tapauksessa todella hyvin. Se, mitä johtajat sanovat ja tekevät, se vaikuttaa jopa 70% siihen, tunteeko yksilö kuuluvansa joukkoon. Ja kun me tunnetaan kuuluvamme joukkoon, sitä enemmän
me avaudutaan, uskalletaan käydä vaikeita keskusteluja, uskalletaan heittää ideoita ja niin edelleen, joka taas parantaa sitä organisaation suorituskykyä, innovaatiota ja myös ongelmanratkaisuja. Syy, miksi me puhutaan inklusiivisesta johtajuudesta ja miksi sillä on yhä isompi merkitys eri organisaatioissa, on se, että meidän yhteiskunta muuttuu hyvin kovaa tahtia, joka merkitsee sitä, että meidän markkinat muuttuvat, meidän asiakkaat muuttuvat ja myös meidän osaajat monimuotoistuu yhä enemmän ja enemmän. Tämä taas tarkoittaa sitä, että meidän täytyy pystyä johtaa tätä monimuotoisuutta. Me puhutaan tosi paljon siitä, että monimuotoisuus lisää hyötyjä organisaatioon, mutta on myös tärkeää ymmärtää, että me ei saada niitä hyötyjä irti, jos me ei osata myös johtaa tätä monimuotoisuutta oikein, joka merkitsee sitä, että meidän pitää johtaa inklusiivisesti. Me ollaan ymmärretty, että monimuotoisuus on hyödyllistä ja että myös inklusiivinen johtajuus tuottaa parempaa tulosta. Mutta meillä on myös tutkimuksia siitä, että huono johtaminen taas voi johtaa riskeihin. Eli yritykset voivat menettää miljoonia siinä, jos organisaatiota johdetaan huonosti. Tämä on Ilmarisen ja Evolua Internationalin tutkimus vuodelta 2015, jossa todettiin, että huono johtaminen voi maksaa yritykselle miljoonia. Heikon taloudellisen tuloksen tehneissä yksiköissä puutteet kohdistuivat johtamisen perustaan, kuten tavoitteiden asettamiseen ja oikeudenmukaiseen kohteluun. Tutkimuksessa myös avattiin, mitä huono johtaminen sitten oikeastaan tarkoittaa. Ja se voi näkyä esimerkiksi lähihenkilön työssä niin, että ei pystytä antaa palautetta, ei viestitä kunnolla, työntekijät eivät tunne tavoitteitaan oikein hyvin ja niin edelleen. Myös palkitsemisessa, tavoitteiden asettamisessa ja niin edelleen näkyy haasteita. Eli on hyvä ymmärtää ja tiedostaa se, että me ymmärretään ne hyödyt ja me ymmärretään myös ne riskit. Kun me johdetaan huonosti, kun henkilöt, työntekijät eivät tiedä heidän tavoitteitaan, he eivät tunne sitä yhteenkuuluvuutta, silloin myös organisaatio suoriutuu heikommin. Miten sitten johdetaan inklusiivisesti? Tätä on tutkinut muun muassa Harvard Business Review ja Deloitte jo useita vuosia. Ja he ovat määritelleet, että inklusiivisella johtajalla on 6 ominaista piirrettä. Ja käydään ne nyt läpi. Eli ensimmäinen piirre on sitoutuminen. Johtaja tunnistaa monimuotoisuuden hyödyt ja sen arvon, ja on sitoutunut siihen, että tätä edistetään. Eli se vie sen ajan, se vie sen työn, mitä se tarvii. Toiseksi on taas rohkeus, eli ollaan tietoisia omista vahvuuksista sekä heikkouksista. Ollaan haavoittuvaisia. Tunnistetaan se, että me ei tiedetä ihan kaikkea. Me kuullaan eri mielipideitä ja perspektiivejä. Ollaan rohkeita muutoksen tekijöitä. Kolmanneksi on taas, että ollaan tietoinen omista ennakkoluuloista ja etuoikeuksista. Se, että me tiedostetaan, että me ei saateta aina tehdä objektiivisia päätöksiä. Se, että meidän tosi moni päätös saattaakin olla subjektiivista. Me tiedostetaan meidän omat heikkoudet, meidän omat ennakkoluulet, me tiedostetaan, missä kohtia meillä on etuoikeuksia, tunnistetaan nämä. Se vaatii taas sitä jatkuvaa kouluttautumista ja lisää kouluttautumista, jotta me pystytään tunnistamaan nämä omat ennakkoluulot ja etuoikeudet ja ymmärretään, että miten me voidaan edesauttaa sitä, että johdetaan inklusiivisemmin ja jotta meidän organisaatio olisi inklusiivisempi. Ollaan jatkuvasti uteliaita, eli puhun hyvin usein siitä, että monimuotoisuustyö on jatkuva prosessi, se ei ole mikään määränpää. Ja se vaatii sitä, että me ollaan innostuneita ja uteliaita oppimaan lisää. Me huomioidaan ne omat rajoitukset ja me halutaan oppia, miten me voidaan tehdä paremmin. Viidenneksi on määritelty kulttuurillinen ymmärrys. Eli me ymmärretään ne kulttuurien eri yhtäläisyydet ja eroavaisuudet. Me ymmärretään, mitä uutta eri kulttuurit saattavat tuoda pöytään. Me ymmärretään
että meidän täytyy jatkuvasti oppia eri kulttuureista. Eli se kulttuurillinen ymmärrys ja sensitiivisyys on todella oleellista, jotta me pystytään johtamaan inklusiivisesti. Kuudenneksi on taas listattu yhteistyöhalukkuus. Eli ei niin, että minä tiedän kaiken ja minulla on kaikki ratkaisut ongelmiin, vaan mietitään niitä yhdessä. Eli tehdään yhteistyötä, kuullaan erilaisia mielipiteitä, kuullaan erilaisia ajatuksia, pyritään saamaan mahdollisimman monta eri näkökulmaa pöytään. Eli yhdessä tekeminen on osa inklusiivista johtajuutta. Jotta meidän monimuotoisuustyö onnistuisi, täytyy meidän pitää mielessä, että meidän täytyy myös johtajina olla halukkaita muuttumaan ja kehittymään, ja että tämä kehitys on jatkuvaa. Mä oon listannut 5 eri asiaa, että mitä meidän pitää miettiä ja pitää mielessä, kun me mietitään, että miten me voidaan olla muutoskyvykkäitä. Eli muutoskyvykkyys vaatii erilaisia toimenpiteitä, kuten se, että me ollaan rohkeita, meillä on halu muuttua, me muuttaa meidän toimintatapoja, me ollaan sitoutuneita tähän muutokseen, me ollaan valmiita olemaan roolimallia. Se ei tarkoita, että meidän tarvitsee olla täydellisiä, virheitä voidaan tehdä, mutta että me ollaan avoimia tästä prosessista on tosi tärkeää. Me luodaan se hyvän turvallinen ilmapiiri, me rakennetaan vuorovaikutusta niin, että me viestitään selkeästi ja avoimesti. Me halutaan oppia lisää, eli kouluttaudutaan, opitaan uusia taitoja, lisätään meidän ymmärrystä. Ja viidenneksi se vaatii myös sen, että me sidotaan monimuotoisuustyö meidän strategiaan ja miten me myös sitten jalkautetaan se eri tiimeihin ja organisaation eri osa-alueisiin. Inklusiivinen johtajuus on ollut niin sanotusti trendisana jo useita vuosia ja moni suuri yritys ympäri maailman on tunnistanut sen tärkeyden ja lähtenyt miettimään, että miten he voisivat johtaa inklusiivisesti. Hyvä esimerkki on urheilujätti Nikelta, joka on laatinut monimuotoisuusstrategian vuosille 2020-2025. Ja he ovat tehneet niin, että tavoitteiden saavutus on sidottu suoraan johdon palkkioihin. Eli se varmistaa sen, että he ottavat tämän työn tosissaan ja ovat valmiita tekemään sen eteen niin paljon töitä kuin se vaatii. Mun mielestä on aika hieno esimerkki siitä, että ollaan valmiita kävelemään tämä matka ja lähtemään tekemään aitoja tekoja. Mutta kaikki meistä ei ole urheilujätti Nike-organisaatio, jolla ehkä on varaa tehdä tätä, mutta sitten voidaan ehkä miettiä, että no mitä askeleita voisin ottaa esimerkiksi yksilönä. Ja haluan muistuttaa myös sen, että jokainen meistä voi johtaa inklusiivisesti. Se ei tarkoita, että meidän täytyy olla esihenkilö roolissa. Me voidaan jokainen johtaa kollegoita ympärillämme ja myös itseämme inklusiivisesti. Ja mitä se voisi mahdollisesti merkitä on se, että me opitaan kuuntelemaan aktiivisesti. Ja ei vaan kuunnella, vaan osoitetaan empatiaa sille, mitä me kuullaan. Ei vähätellä toisten kokemuksia tai verrata niitä omiin, vaan aidosti kuullaan ja ymmärretään, että meidän yhteiskunnassa kaikilla ei ole samat lähtökohdat. Me johdetaan esimerkillä laatimalla selkeät säännöt. Me ollaan vastuussa ja jalkautetaan inklusiiviset toiminnat koko työyhteisöön. Me ollaan jatkuvasti uteliaita, ollaan puhuttu tästä nyt tänään monesti. Ollaan uteliaita ja rohkeita, ylläpidetään se halu oppia lisää. Kohdataan jokainen yksilönä, eikä stereotypioiden kautta. Ei nähdä yksilöitä heidän esimerkiksi ryhmänsä edustajina, vaan kuullaan aidosti ja kohdataan aidosti. Luodaan psykologisesti turvallinen työyhteisö, eli jokaisella on turvallinen olo heittää ideoita, virheet ovat sallittuja, oppiminen on sallittua, keskustelut ovat sallittuja, eri näkökulmat ovat sallittuja. Etsitään aktiivisesti näitä erilaisia näkemyksiä ja mielipiteitä. Jos niitä ei löydy meidän organisaation sisältä, voidaanko me saada sitä ulkopuolelta, esimerkiksi erilaisia asiantuntijoita tai konsultteja ja niin edelleen.
haastetaan niitä omia ennakkoluuloja. Meillä jokaisella on tiedostamattomia ennakkoluuloja tai asetuksia ja oletuksia. Joten on hyvä lähteä haastamaan niitä ja miettimään, mistä ne tulevat, mistä ne johtuvat ja miten eri käytäntöjen kautta mä voisin ehkä miettiä tai ajatella asioista eri lailla. Tuetaan meidän työntekijöiden osaamista, kehittymistä, tarjotaan mahdollisuudet edistykseen ja tunnistetaan ja palkitaan erilaisia menestyksiä. Nämä on asioita, jotka me jokainen voidaan lähteä harjoittamaan vaikka heti. Me saatetaan kysyä itseltämme, että no sanonko mä nyt vai teenkö oikein tai kuuntelenko mä tarpeeksi tai sometanko mä tästä tarpeeksi. Ja ehkä aletaan kysymään itseltämme toisenlaisia kysymyksiä. Se, että me sanotaan, että sanonko mä, teenkö kaiken oikein, me pelätään sitä, että me tehdään virheitä, niin voidaan miettiä, että onko se, mitä mä sanoin, onko se inklusiivista? Olenko huomioinut kaikki? Kuuntelenko tarpeeksi? Miten mä osoitan empatiaa sille, mitä mä oon kuullut? Puhuttiin jo siitä, että ei vähätellä toisten kokemuksia tai verrata niitä omiin. Miten mä osoitan empatiaa sille, mitä mä oon kuullut? Ja sen sijaan, ja tiedän, että nykyään paine somessakin on suuri, että pitäisi lähteä heti somettamaan jostain ja ottaa kantaa. Sen sijaan ehkä voidaan miettiä, että missä mun ääntä kaivataan kaikista eniten? Missä mä voin vaikuttaa ja luoda niitä erilaisia mahdollisuuksia kaikille? Tässä oli inklusiivinen johtajuus pähkinänkuoressa. Mä toivon, että me ymmärrettiin ne hyödyt, miten ne edesauttaa monimuotoisuuden edistämistä, miten me voidaan johtaa inklusiivisesti, miten jokainen meistä voi lähteä johtamaan inklusiivisesti, miten me voidaan reflektoida itseemme ja oppia lisää. Lopuksi haluaisin muistuttaa juurikin sen, että monimuotoisuustyö on jatkuvaa kehittymistä ja jatkuvaa työtä, se ei ole määränpää, ja on hyvä olla myös armollinen itselleen. Meistä jokainen tekee virheitä. Tärkeää, että me ollaan avoimia ja valmiita oppimaan. Ja kun me ollaan opittu, me ollaan valmiita myös lähtemään tekemään asioita paremmin.